No huomenna sitten viimeinen loma. Yleensä ne ongelmat alkaakin. Suottaa olla kohtuullisen makia. Kyllä, mutta minä itse tykään, tai siis tavallaan okei. Me varmaan selitän sen takia, kun ei ole rahaa. Niin. Kun siinä on suoraan ikkunat siihen hissille, siihen Glacier-hissille. Niin, ja sitten portaita, kun kävelet tavallaan kakkosesta alas ekakertokseen, niin se on suorasti sisään hetken päästä. Ei se ole kuin pari tuntia tuo väli. Joo. Tulee nyt jotain reittiä. Vaan siinä